Joo, kiitoksia. Tervetuloa. Nimi on Puolamäki Kimmo ja tuun Jyväskylän ammattikorkeakoulusta Saarijärveltä itse asiassa. Meillä on siellä pieni koetestauslaboratorio. Tehdään virallisia lämminvesikattilatestejä valmistajille muun muassa ja tuotekehitys, tulisioja ja kaikenlaista, mikä liittyy polttoon, polttoaineisiin ja niin poispäin. Tämä työpaketti 2.1, siinä oli polto- ja termisen kaasutuksen demonstraatiot. Ja nyt kun puhutaan pienestä mittakaavan kattiloista, alle megawatin laitoksista, eksoottisesta polttoaineesta ja sitten vielä niin kuin haasteellisista vaatimuksista päästöjen suhteen, niin on ihan sama kuin löysi heti alussa kirveenkiven, että tietää, että vaikeuksia on luvassa. Mutta kuviteltiin, että se menee paljon sujuvammin, mutta ei sitten ihan niin mennyt. No siinä oli tavoitteena, että haetaan polton optinin parametria kuivikelannan ja hakkeen seokselle sillä tutkimuslaboratorion 2 eri kattilalla. Tämä toinen on tämmöinen omakotitalo, vähän pienen maatilan mittakaavan 40 kilowattinen hakepellettikattila. Siinä meillä oli hakepolti ja sitten 500 kilowattinen tämmöinen meidän testikattila, missä on aika laajasti erilaisia mittauksia sekä ilman säätöä. Siinä on 3 palaamisilmasäätömahdollisuutta, myös savukaasun kierrätys ja aika kattava mittausjärjestelmä niin lämpötiloille, veden lämpötiloille, savukaasujen lämpötiloille sekä päästöille. Sitten toisena oli testataan näitä eri hakke- ja kuivikelannan seossuhteiden toimivuutta ja yritetään löytää se optimiseos. No, meillä oli sitten tämmöiset seossuhteet kuin 100 ja 0 eli hake. Pelkästään sitten oli 75% haketta, 25 kuivikelantaa, 50-50 ja myös toistepäin. Me myös kokeiltiin semmoista vielä rankempaa seosta 90, mutta se kyllä oikeastaan sakkaa ja tuossa 50-50 kohdalla se toimivuus, että ne niin kuin käytännössä 15 minuuttia huomattiin, että oli tässä. Se ei vaan niin kuin mene. Pienissä kattiloissa on ongelmana vähän kosteus ja sitten sen polttoaineen vaihtelevuus, eli se palamisolosuhteiden ylläpito on jo aika haastavaa, sit, jos ei se polttoaine todella tasalaatusta. Semmoinen kosteusraja yleensä on 35, että alle sen, jos pysytään, niin ollaan aika turvallisella alueella niin kuin toimivuuden suhteen, mutta sitten jos mennään sen yläpuolelle, niin alkaa tulla kyllä niin kuin kaikenlaisia ongelmia. Lähinnä se on kyllä, jokainen kattila on yksilö, eli sinänsä siinä on myös se, että miten se mitoitus on onnistunut sen arinan pinta-alan ja lämpöjen suhteen, että onko se niin kuin riittävän pitkä kosteelle polttoaineelle se arina. Sitten oli tämmöinen, mitataan päästöt ja verrataan niitä komission asetuksen määrittämiin savukaasun raja-arvoihin ja valvontavaatimuksiin. Oliko muuten siitä jatkuvatoimisuudesta lämpötilan mittauksessa, mikä on tallennusväli esimerkiksi. Mutta ei sillä toisaalta ole merkitystä. Niin. Tämä on tietysti pikkuinen kädenojennus, että se on kertamittaus vuodessa. Silloinhan voidaan viritellä asiat hyvään malliin. Jos olisi niin kuin isossa voimaltuksessa jatkuvatoimiset mittausvaatimukset, niin sitten voisi olla enemmän vaikeuksia. Ja sitten tutkittiin kuivikelannan toimivuutta energiatuotannon termisellä menetelmällä ja siinä meillä oli tämmöinen kaasutuskontti, mikä tuli tuolta Etelä-Suomesta. Sitten pilotoitiin 2 Siipikarjan tilalla niin niiden 500 kilowatin polttotestien perusteella. Kiitoksia tiloille. Mahlamäen tila oli toinen ja sitten toinen oli Rönnvikin piinitila. Mahlamäki on Huittisissa ja Pälkäneellä oli tämä Rönnvik, missä päästiin kokeilemaan. Tuosta kun se vaihtuu. Tuolta eteenpäin. Se oli siellä. Joo. No niin, miten nämä demonstraatiot sitten toteutettiin? Tuossa näkyy vähän kuvia. Tuossa on toi 40 kilowatin kattilaympäristö. Tuolla näkyy savukailuanalysaattorit. Tuossa on polttoainesiilo. Tämä koko paketti on vaakan päällä, eli pystytään mittaamaan reaaliajassa. Tuossa on se 500 kilowattinen. Tuolla näkyy polttoainesiilo, mikä on myös vaakan päällä. Tuossa näkyy se kaasutuskontti. Sieltä johdettiin kaasu tuosta polttimelle ja poltettiin tuossa 500 kilowattisen kyljessä olevasta luukusta. Eli periaatteessa hiili kertyi tonne ja pelkkä kaasu, suodatettu kaasu poltettiin. Tilamittauksia oli se Mahlamäen tila, 950 kilowattia lukee kattilan kyleissä. Ja pääpolttoaineena näytti olevan kaurankuori, hyvin kuiva sellainen. Siellä kokeiltiin 75 haketta, 25 kuivikelantaa ja 50-50.
No kosteus, siellä oli ulkoaumassa, nämä tavarat, hakemme tilattiin sinne, mutta se kuivikelanta, niin vaikka me tiedettiin se, että se pitää hyvin sekoittaa, niin se pikkusen kyllä häiritsi, että siellä oli aika paljon niin kuin epätasalaatuisuutta siinä, vaikka se moneen kertaan oltiin myllätty ja vielä erillisellä siilolla syötettiin sinne, niin se näkyy. Tuossa näkyykin se erillinen siilo ja syötettiin oven kautta sinne heidän syöttösysteemiin. Meillä oli tulipesässä mittausanterit, jotka suli sinne. Suurin piirtein vaihdettiin muutaman kerran. Sitten toinen paikka oli tämä Rönnviikin tila Pälkäneellä. Siellä oli hakesiilo. Sitten oli tämä kattilaosa ja meillä oli tuohon seinästä ja läpi vietiin tuo siilo ja syötettiin sitä kautta samalla lailla kuin tuolla Pälkäneellä siihen varastoruuvi, mikä syöttää kattilan polttimelle syöttöruuvia. Mittauspaikat oli ulkona molemmissa paikoissa, eli säät oli tällä kertaa hyvät, salli ulkona mittaamisen hyvin. Tuossa on noista polttoaineista, minkälaisia ominaisuuksia niissä nyt oli näissä testeissä. Se, mikä tässä nyt on, mä oon punaisella yleensä vähän eri värillä merkannut noita sitten, että mihin kannattaa kiinnittää huomiota, niin esimerkiksi tämä kaasutin, niin se vaatii erittäin kuivan polttoaineen toimijakseen. Siinä tässä tapauksessa niin kuivikelanta briketti, jouduttiin briketoimaan se kuivikelanta, se ei suostu menemään hienojakoon, se tukkeentuu se kaasutin. Näissä tuhkapitoisuudet vaihtelee sen mukaan, miten paljon on turvetta kautta kuivikelantaa. Eli käytännössä se lisääntyy. Tuolla on tuo kaurankuori sitten, mikä oli tuolla Huittisessa se päämittaus. Me verrattiin siihen, koska haluttiin nähdä, että mikä on se niihin normaaliin polttoaineeseen vertailua. Saatiin samalla vähän vaihtelua. Näissä muissa täällä oli sekahake, sitten oli mäntyhake tuossa perustestissä, mutta muuten oli koivuhake, mitä käytettiin seospolttoaineena. Tämä tilamittaus 2 tehtiin vasta tuossa marraskuun loppupuolella. Meillä on vielä analyysit siitä vähän kesken, mutta ne saadaan kyllä tässä ensi viikon aikana. Tässä on nämä kuivikelannan polton velvoitteet, mitkä se komissio määrittelee. Eli 850 astetta ja 1100 astetta on nämä lämpötilavaatimukset. Ja niissä on sitten nämä viipymäaika 2 sekuntia 850 astetta tai 1100 0,2 sekuntia. Kuulostaa aika lyhyeltä toi aika, mutta se on todella vaikea saavuttaa. Palaaminen tuommoisessa hake- tai peruskattila, missä on arina, niin se sakkaa todella nopeasti sen liekin jälkeen se lämpötila. Riippuu minkälainen se tulipesä, onko se muurattu, onko siellä, miten on ilmanjako sujunut. Monessa tapauksessa se palaamisilma ei osallistu täysin siihen palaamiseen, vaan se jäähyttää sitten vielä sitä sieltä, mistä pääsee ohite. Eli tuo on todella vaikea saavuttaa. Me ollaan meidän omasta kattilasta sitä 500 mitattu sitä lämpötilaa häviämistä, niin se on suurin piirtein 20 senttiä, kun se sakkaa jo alle 6,5 saa. Eli todella lyhyitä voi olla ne matkat. Tuossa on myös vähän noita haasteita kerrottu, mitä siinä voi olla. No sitten on tämä rikki, NO-noksi, tai NO2, se nyt sitten oli itse asiassa, ja hiukkaset 10 milligrammaa. No noista päästörajoista sinänsä, että 50 milligrammaa voisi olla tuolle rikille vielä ihan ok, mutta 200 milligrammaa NO2 tai NOXia on sinänsä ristiriidassa tuon lämpötilan kanssa. Eli mitä kuumemmassa me poltetaan, niin se helpommin syntyy nokseja. Eli jos me saataisiin matalammassa lämpötilassa polttaa, niin ne noksimäärät jäisi alemmas. Eli mitä paremmat lämpötilat me saavutetaan, se enemmän tulee myös nokseja. Eli se on semmoinen yhtälö, että hyvin vaikea saavuttaa. Sitten isommissa laitoksissa on ratkaistu erilaisilla polttimen teknisillä ratkaisuilla, ilmasäädöillä, palaamisilmasäädöillä ja muilla. Mutta tämmöisessä pienessä niihin ei ihan hirveästi ole mahdollisuuksia. Eihän näissä perinteisissä hakepolttimissa ole kuin 2, primääri-ilma, sekundääri-ilma. Niillä ei paljon pelata. Sitten on vielä, että miten se on sinne polttimen alle kanavoitu. Niin niitäkään mahdollisuuksia ei ihan hirveästi ole. Siinä meidän kattilassa on sentään yritetty siitä ratkoa, että siellä on erilaisia mahdollisuuksia, mutta ei sekään auta hirveästi. Hiukkaset 10 milligrammaa, aivan älytön vaatimus. Siis se on ihan jos me tehdään virallinen testi, missä on viimeisen vuoden mallinen kattila, me harjoitellaan 2 viikkoa sitä säätämistä, niin päästään 20 milligrammaa. Tämä 10 on siis jotain ihan se vaatii
ehdottomasti jonkun suodattimen. Ainut, mikä mun mielestä kykenee tuohon, on sähköerotin plus pussisuodatin. Pussisuodatin voi yksinään riittää, mutta siinä tulee sitten se putsauskohta, missä se vuotaa yli. No kaikkien näiden niin kuin toteutuneen vaatii, että täydellä teholla, osateholla näihin tulee vaikeuksia, tuohon hiukkasiin ja niin poispäin. Sitten toinen, mikä tässä on, niin kuin näillä tiloilla yleensä tämä energiantuotanto vaihtelee, niin se ei ole tasaista koko ajan. Tämmöiset optimipalamisolosuhteet vaatii niin kuin aivan tasaisen ajon. Eli pitäisi olla 2 kattilaa, perustuotantoajo, missä poltettaisiin lanta, ja sitten se, millä haettaisiin niin kuin ne vaihtelut. Tuloksia. Tässä on nämä lämpötilat. Me mitattiin lämpötiloja tulipesästä, palopäästä ja savukaasuista ja verrattiin niihin. No tuossa on nyt tältä meidän 500 kilowattiselta kattilalta otettu niitä, niin täällä on vihreällä nämä, missä me nyt saavutetaan noita lämpötiloja sinne päin, mutta sitten tämä on hyvin pieni alue. Tämän 5.4, 5.6, 6.1, 6.3 välillä on välimatkaa noin 0,5 metriä. Eli se on niin kuin se liekin väli ja se sakkaa jo sillä välillä. Ja sitten tämä viipemäaika on laskettu silleen, kun tiedetään, mikä on savukaasun virtausmäärä piipussa, niin tiedetään, että sama tilavuus tai sama virtausmäärähän se on sillä muualla, mutta eri olosuhteissa, niin se on suurin piirtein laskettu siitä, että mikä se on siellä tulipesän matkalla. Niin tämä viipymämatka, missä tuommoinen lämpötila pitäisi olla, niin 0,16 metriä ja aikaa 0,31 sekuntia. Eli toi on niin kuin aivan mahdoton yhtälö. Toi nyt voisi olla, mutta se vaatii erimallisen, ihan näillä peruskattilan pesällä se ei onnistu. Se vaatisi jonkun tämmöisen putkimallisen, ihan siihen tarkoitukseen tehty kattila. Eli se on niin kuin yhtälönä aika haastava. Tietysti lämpötiloja me saadaan aika korkeitakin siellä. Se turve ja hakkeen yhteispoltto, se turve siellä on se pelastava osuus, eli se vaan toimii yhdessä hyvin. Se tuhka, mikä siitä syntyy, on erityyppistä. Se on semmoista niin kuin helposti nuohontuvaa. Lämmöt menee paremmin kattilaan, pinnat pysyy puhtaampana ja sitten se rikki sitoutuu sinne kiinteisiin tuhkapitoisuuksiin tai pohjatuhkaa. Tuossa on se, mitä mä äsken sanoin, se, että se sakkaa se lämpötila todella nopeasti sen kylmien vesipintojen ja ylimääräisen palamisilman vaikutuksen. Eli se pitäisi optimoida todella hyvin se polttimen palaminen, niin ilman säädöt. Mutta sitten jos sinne tulee osateho, niin sitten niille taas ei enää yhtään mitään niillä edellisillä säädöillä. Eli se pitäisi tutkia jokaisella tehoalueella, säätää ja virittää. Kyllä se mahdollista on, mutta niin kuin, se mitä mä vähän epäilen, niin mä pelkään, että tämmöinen niin kuin palaamisen keskittyminen ja polttoaineen kanssa pelailu on tämmöisille tiloille vähän niin kuin pakollinen paha. Lämpöä pitää tulla. Tämä ei todellakaan vähennä työmäärää, se lisää sitä. Eli se on nyt semmoinen, mutta mä en niihin talouspuoleen ihan hirveästi siinä mielessä ota kantaa, mutta että jos siihen vielä pitää ruveta keskittymään, niin sitten se olisi oltava ilmeisesti joku alihankintapuoli, mikä vaan tutkisi sitä kattilan toimivuutta. No täällä on sitten täältä kakkostilamittaukselta niin otettu vertailuksi näitä tulipesän lämpötiloja ja muita, niin samaa luokkaa ne on. Eli isompia kattiloita, paremmat lämpötilatehot ja alueet. Eli siinä mielessä ollaan niin kuin, savukaasun lämpötilat on sinänsä turvallisella puolella. Eli nämä on aivan liian alhaisia. Toi nyt voisi ehkä vielä mennä. Eli jos kastepiste tulee sinne kuivikelannalla ja turpeella sinne kattilan peräpäähän, niin se kyllä syöpyy pois. Eli se pitää saada se vesi ja rikkihöyry pois sieltä niin kuin taivaalle suoraan, eikä sinne kattilan peräpäähän. Näissä se jo riittää, näissä se ei riitä. Se on sitten vielä se, että jos kattila menee muutamassa vuodessa puhki, niin sehän ei ole ilmasta sekään. Eli No sitten on tämä orgaanisen hiilen määrä pohjatuhkassa. Me mitattiin palavia orgaanisia yhdisteitä, siellä nyt vähän jotain muuta, mutta kyllähän se pitkälti sitä hiiltä on. No tossa on sitten taas vihreällä ne, missä oltiin turvallisilla alueilla. Tässä on myös nämä muut kohdat kattilasta, siitä meidän 500 kilowattista otettiin tämmöinen jatkumo, eli kyllähän se niin kuin palaa aika hyvin sieltä pois. Eli siinä mielessä
ei sinne hirveästi niitä jää, tuo 3% on sinänsä aika turvallinen. Mutta sitten aika jännä, että täällä lentotuhkan mukana kulkeutuu kyllä sitten, mutta niitähän ei taas siinä komission asetuksessa huomioi. Et siinä mielessä sillä ei niin ollut väliä, mutta et se siellä loppupäässä kyllä on sitten niitä palavia vielä. Eli ne on niin keveitä. Keveet todennäköisesti aika pitkälle turvetta. Se vaan lähtee se hienoikainen kuivapöly. Ei kaikki ehdi osallistu. Tässä on sitten tämä kaurankuore vertailuna tuohon tilamittaukseen 1. Eli 50-50 suhteella on vielä tämä se, että tämä on sillä, niin kuin sillä sakeammalla seoksella tehty, niin sekin on vielä sillä turvallisella puolella. Tämä on sitten tämä kaasutuskontti. Siellä oli mäntyhake, niin siellä mikä katsotaan sitten niin kuin tämmöiseksi pohjatuhkaksi. Siellähän ei varsinaisesti synny pohjatuhkaa. Kaikki menee, se on tätä kaastutushiiltojäännöstä ja sen on sitten tuo 87% on se orgaanisen määrä. Se on periaatteessa biohiiltä, mitä sieltä tulee ulos. Kosteutta tai vettä, biohiiltä ja kaasua. Siinä ne on ne kaasutuskontin lopputuotteet. Mutta että katsotaanko tämä nyt sitten samaksi asiaksi? Todella vaikea sanoa. Se on kyllä määritelty eri kohdassa tämä. Niin, joo. Siellä se tosiaan se kaasu, kun se on kaasutettu, niin se menee pussisuodattimen läpi ja sitten se pelkkä kaasu menee sinne kaasupolttimelle. Eli käytännössä se kaasu, mikä sitten poltetaan varsinaisesti, on kyllä melko puhasta. Siitä vielä lisää tuosta kaasutuskontissa jossain vaiheessa. No sitten näistä savukaasupäästöistä. Tuolla ylhäällä näkyy nämä rajat. Tuolla 40 kilowattisella, no semmoinen, millä me saatiin jotenkin yleensä kaikki palaaminen toimimaan, niin oli tuo 75% ja 25%, eli 75 haketta, 25 kuivikelantaa. Mutta tässä sitten niin rikki on ongelma lyhyissä testeissä. Sitä pitäisi viikko polttaa tuota polttoainetta, että se rikki alkaa erottua. Se jää sinne kattilaan alkuvaiheessa, jos sillä on poltettu puuta. Se sitoutuu se rikki sinne. Se joutuu aika pitkään sitä kattilaa ajaa, että se kyllästyy niin sanotusti se kattila ja se tuhkapitoisuus. Tai nuohota se tosi rajusti, että sieltä saa kaiken puutuhkan pois. Se syö se puutuhka sitä rikkiä hyvin pitkään ennen kuin se alkaa näkymään. Samoin on myös toistepäin, että jos siellä on ajettu turvepitosta, missä on rikkiä, niin pitää aika kauan puuta ajaa, että se putsaa itsensä pois. Niin se ei näy näissä meidän lyhyissä mittauksissa. Sitten välillä tuo laite oli itse vielä jopa rikkikin, että ei sen puoleen. No tuossa on tuo NO2, eli siellä näkyy esimerkiksi tuo kaasutuskonti, missä on todella kovat ne kaasupolttot. Tämä on mitattu siitä meidän 500 kilowattisista kaasupolttimelta, niin missä on todella kovat lämpötilat, niin se niin kuin nousee aivan omille tasoilleen. Hiukkaset oli kyllä tässä niin kuin yllättävän kovat, mutta täytyy nyt sanoa vielä tuosta kaasutuskontista, että siinä tehtiin varmaan 20 eri testiä, joista suuri osa on 15 minuutin mittaisia. Mun pitää vielä yrittää perata sieltä semmoisia jaksoja, että löytyisi, niin kuin, että onko siellä jotain oikeasti. Siitä ei oikein kunnon tuloksia. Kuivikelannan kanssa siitä ei oikein saatu mitään. Se ei vaan pysy hengissä se laite. Se kaatui koko ajan. Siinä on sinänsä, mutta sieltä voi löytyä vielä, kun mä vaan peraan niitä tarkemmin. Se täytyy jokainen käyrä vaan katsoa, niin kuin, onko siinä mitään ideaa. Mutta ne on todella lyhyitä ne pätket. Se ei ole niin kuin toimiva tekniikka. Sitä ei voi siitä sanoa. Tuo 40 kilowattinen kattila, niin se näkyy täällä nimenomaan täällä häkäpitoisuutena se ongelma, että se ei pala edes tuolla 25% seoksella. Tuo samoin, tuo 50-50 tuolla 500, niin jos savukaasun lämpötila jää näin alhaiseksi ja häkäkin alkaa olla aika ylällä, niin se ei niin kuin tämä yhdistelmä, että on hiukkasia, savukaasun lämpötila ja silti aika paljon happea, niin se kertoo vaan siitä, että se ei toimi se palaaminen. Happipitoisuus pitäisi olla alle 8, että se on niin kuin jotenkin semmoinen, voi sanoa, että se palaa. Sitten oli nämä 2 tilamittausta, niin hiukkaset on aika kovaa luokkaa, mutta se nyt on ihan oletettavaa. Täällä näkyy sitten täällä häkkää puolella varsinkin se, että tämä kertoo, että tämä palaaminen ei toimi. Me ei säädetty millään tavalla sitä polttimen niin kuin palaamisilmaa, me annettiin mennä niillä säädöillä, mitkä siellä oli.
Ja tietysti jos sitä olisi alettu jumppaa, niin se olisi ollut 2-3 viikon reissu pelkästään se, että löydetään säädöt, mutta niin, kyllähän tämä kertoo vaan siitä, että pitäisi aika paljon tehdä töitä vielä, että se löytyy se oikea säätö siinä koko luokassa. Happea kuitenkin on aika paljon. Nämä on aika sinänsä vielä hehtaarilla, mutta se johtuu vaan siitä, että ei nyt hirveän kaukana se on, mutta se vaan johtuu siitä, että se palaaminen ei ole sitä, mitä sen pitäisi. Jos me saadaan se palaaminen kuntoon, niin nämä kyllä tulee nouseen sitten sen jälkeen. Eli se lämpötila saavuttaa semmoisia olosuhteita, että alkaa noksiakin syntymään. Sitten tämä toinen tilamittaus. Siellä luki kattilan kyleissä 760 kilowattia, mutta tämä vähän epäilee, että sieltä pusketaan melkein tuplat välillä ulos. Niin vaikutti vähän pieneltä toi tehopuoli siellä. Savukaasun lämpötilat oli aika korkeat, mutta yleissanomana, että haastetta on. Ei olla vielä lähelläkään näitä, mutta nämä onkin, voi sanoa, että nämä on aika älyttömiä, varsinkin tuo hiukkaspuoli tuossa. No tuossa on vähän näitä johtopäätöksiä ja muita huomioita. No 40 kilowattinen kattila ei sovellu, aivan liian pieni mittakaavan. Tuo 500-nenkin on mun mielestä aivan liian pienen mittakaava. Yli megawattista pitää puhua, että aletaan niin olla siellä palaamisolosuhteiden puolesta. Tässä alhaiset lämpötila ja sitten tämä palaaminen tulee sen syötön johdosta semmoisena panosmaisena. Eli se syöttöruuvi puskee sinne noin 0,5 kiloa tavaraa. Sinne arina on ton mittainen, 0,5 kiloa tarkoittaa sitä, että se peittyy täysin uudella polttoon, se pikkuaikaa kyttää syttyy, sitten kun se taas alkaa olla, taas tulee uusi, se on tällaista. Se näkyy, se menee näin se palaaminen. Eli se ei vaan, siellä ei saavuteta ikinä semmoisia, niin kuin, ja sitten se on todella ronkeli kosteudelle ja palakoon vaihtelulle ja muulle. Eli se niin kuin, ei vaan saavuteta ikinä semmoisia olosuhteita. 500 se voisi olla mahdollista, mutta optimisäädöt ja täysteho. Vaatii kattilan tulipesän muurauksia, erilaisia hiukkaserottimia, jonkinlaisen tukipolttimen ja mielestäni 2 polttoainesyöttöjärjestelmää, eli toisesta lanta, toisesta hake. Siinä olisi se hyvä puoli, että voidaan seossuhdetta muuttaa reaaliajassa. Seos pysyy tasalaatuisena ja sitten jos tulee ongelma, niin voidaan kytkeä jompikumpi pois. No yleensä se kuivikelanta, koska hake tietää, miten se toimii. Mutta siis silleen, että tarkoittaa, että tulee aika paljon niin kuin lisää kustannuksia sekä työtä jonkun verran. Näissä tapauksissa, mitä me testattiin, niin me tehtiin valmiit seokset. Meillä on yksi opinnäytetyö, missä tutkittiin sitä, ajettiin sillä meidän siilolla, niin se on huomenna itse asiassa tarkastetaan se opinnäytetyö, niin ajettiin sillä meidän siilolla sekä kuivikelantaa että haketta ja katsottiin, miten ne käyttäytyy eri tavalla. Siinä ei kovin suurta kulmakertoimen eroa ole, eli kyllä ne aika samalla tavalla menee, syöttyy, mutta se mikä siinä oli ihmeellistä, niin siinä on jonkunlainen kombinaatio syöttöruuvin ja pohjapurkaimien välillä. Eli jos on niin kuin sille 100%, 75, 50, 25, niin luulisin, että ne menee tasaisesti tälleen, mutta siinä tulee semmoinen hyppäys 75 jälkeen. Eli jollain tavalla se pohjapurkaimen ja ruuvien yhteiskyky ei syötäkään samalla tavalla elää niillä alemmilla prosenteilla, vaan se tulee paljon vähemmän tavaraa kuin niillä ylemmillä prosenteilla. Eli se ei ole niin kuin lineaarinen. No sitten tämä kaasutuskontti. Siinä olisi mahdollisuuksia, jos suunniteltaisiin kaasutuskontti pelkästään tämmöiselle kuivikelanta hakeseokselle, mutta se vaatii, että se kuivikelanta ei voi olla pölymäistä hieno aines. Siinä näkyy pelkästään, jos hakkeelle käytetään kaasutuskontilla tai sillä kaasuttimella, niin se tukkeentuu pelkästään hienojakoisesta hakkeestakin. Eli se vaatii seulutun ison palakoon. Ja tuossa kuivikelanta, vaikka me priketöitiin, niin se tuppasi vaan hajoamaan sitten vielä. Että se silti, kun se pääsi sinne kaasuttimeen, se hajosi uudestaan ja tukki sen kumminkin. Eli se ei niin kuin siinä mielessä oikein. Se sanoo se valmistaja, että siihen pystytään rakentamaan sellainen kaasutin, mikä toimisi. Mutta minkälainen sitten on, niin, koska jos ne oli monta kertaa tutkinut jo sitä hakkeenkin kanssa ja siinäkin oli vähän vielä virittelemistä, niin kyllä siinä voisi olla aika paljon enemmän virittelemistä siinä toisessa tapauksessa. No toi hiilituhka, sä sanoitkin, että se on menee eri säännöillä. Siinä syntyy jonkun verran myös kondensoitunutta vettä
siinä lauhuttimissa, missä kaasu kuivataan, eli sen ominaisuus, mitä se on syönyt, siinähän voi olla, no jos puuta pelkästään, niin siinä ei ihan hirveästi terva-aineksia siinä on, mutta että mikä sen käsittely, sitä syntyy yllättävän paljon. Ja tämä pienen mittakaavan kaasutus, niin en ole vielä nähnyt toimivaa laitetta sille, että se toimisi jatkuva toimista ja sitten vielä itsestään, että siellä käy kerran viikossa tai päivässä, jos joku kävisi katsoa. Kyllä se vaatii, että sillä on koko ajan jätkä kahvassa kiinni. Tilamittaukset. No, kuten sanoin, lisää työmäärää, vaatii lisää investointeja. Näkisin, että vaatii oman polttoaineen ja syöttöjärjestelmän. Ja se kuivikelanta turpeen kanssa, niin se on vähän niin kuin perunajauhoa, semmoista nahkeeta, se päällystää kaiken. Eli joka hakepala on sitten semmoinen turpeen värinen sen jälkeen, kun ne pääsi laittaa yhteen. Ja se huomattiin varsinkin tuolla Rönnvikissä, oli viime kesänä uusittu juomalaitteet, niin ne ei vuotanut yhtään, se oli aivan kuivaa se pohja, kun sitä otettiin pois. Se pölysi ihan hirveästi ja se aiheutti vielä lisää ongelmia sen syöttyvyyden kanssa. Eli se tukkeentui pari kertaa se meidän tiputussuppilo, mutta me sitten valvottiin sitä sivusilmällä koko ajan, että saatiin ne tehtyä ne testit. Mutta se näkyy myös siellä meidän 500 kilowatin kattilan testeissä. No tosta olikin, että se pitää ne pinnat puhtaampana kyllä sitten se yhdistelmä. Se tulee todennäköisesti sitä vaan sitä turpeesta tai tuleekin. Eli turpeen ja hakkeen yhteispoltto on hyvä asia siinä mielessä, mutta siinä on se, että siellä tulee se kastepiste ja korroosioriski, jos ei lämpötila ole niin kuin huomioitu. Eli lämpötilat pitää olla hallinnassa. Nämä ei niin kuin siedä minkäänlaisia käyttöhäiriöitä. Heti ylittyy rajat, mutta taas toisaalta kun ei ole jatkuvaa mittausvaatimusta, niin niillä ei sinänsä ihan niin vaarallinen merkitys ole. Voimalaitoksessa kun mitataan koko ajan, niin siellä on tietty katto rajapäästöille ja siinä käyttöhäiriöt näkyy pahemmin, mutta tässä se ei ihan samalla tavalla erotu. Tuossa on muutamia kuvia sieltä. Kaasutuskontti oli iso. Me ollaan rekkaa ajettu tässä Etelä- ja Saarijärven välillä 8 kertaa toiseen suuntaan samaan tien. Eli kuskaamista on ollut paikkoja. Niin kiitoksia tiloille. Saatiin hyvin paljon asennus- ja koneapua noissa. Ilman sitä ei olisikaan onnistunut. Ja polttoaine on siellä, kuivikelanta ja hakkeet oli Rönnivikissä tolleen samannäköinen paikka, mutta ilman kattoa. Tämä oli sielläkin katollinenkin tila polttoaineelle siellä teilläkin. Mutta että samannäköiset paikat löytyi molemmista noille polttoaineille. Ja tuossa näkyy toi hiukkas sondi, kun se on otettu ulos, niin se on pinnattunut täysin tuolla lentotuhkalla. Eli kyllä sitä vaan on siellä, ilman, jos ei sitä suodateta. Tuossa näkyy muuten toi kaasutuskontin, kun se käynnistetään, niin se pitää polttaa se kaasu niin ennen kuin se ajetaan kattilaan. Nimenomaan sen räjäyksen takia, niin se pitää tyhjentää ilmasta ne linjat. Ja siinä sattui yhden kerran sille, että ne ei ollut tyhjentynyt kokonaan, niin se jysähti se linja siitä taivaan tuuli. Niin seulontaa vaati muun muassa se kaasutuskontti. Siinä oli niin kuin pääosin. Onko herännyt kysymyksiä?